Hyvää ja aurinkoista huomenta. Ollaan matkalla tuonne Hätilän taistelu- ja ampumaharjoitusalueelle. Siellä on tänään SRA-kilpailut. Ja siellä tarkoitus ampuu nyt sitten 5 rataa. Eli tuo SRA on käytännössä vähän niinku praktikaalia. Eli sovellettu reserviläisammunta on se, mistä se SRA tulee. Ja tänään siinä tarkoitus sitten ampuu 5 rataa ja te pääsette ampuu tai pääsette katsomaan tuossa sitten kypärässä tulemaan mukaan sinne radoille. Ja 2 pistoolilla ja 2 rynnäkkökiväärillä ja mitään tavoitteita itsellä ei ole, niin kuin, vaikka kilpailu on kyseessä, niin etupäässä kilpailu itseään vastaan. Ja ei ole tullut hirveästi pyssyttelytouhua tehtyä noilla vermeillä. Että mulla on arsenaalirynkky 76239 ja sitten Glocki pistoolina tuossa matkassa. Sitten tosiaan niiden 5 radan jälkeen, eli lähdetään tosta nyt, niin kun pääsee Hätilään, niin valmistellaan tai vetää loppuun tuo meidän oma rata. Sitten lähdetään ampumaan toimihenkilökisassa niitä 5 rataa ja sen jälkeen loppupäivä menee tuossa toimihenkilötehtävissä sitten siinä meidän rastilla. Jees. Mutta palataan seuraavan kerran sitten, kun mä oon syöksymässä sinne ensimmäiselle rastille, niin toivottavasti muista laittaa kameran käyntiin. No niin, palataan. Kysyttäviä. Ei. Lipas kiinni tän lataa. Arsenaali. Oh. Joo. Ja mehän lähtiin. Aloitusasentoa. Voi saata. Ja sai op. Onko ampuja valmis? Valmis. Ampuja valmis. Huomio! Mitä vittua? Oletko lopettanut? Lopettanut. Joo, lipas irti, patruunat pois. Mä voin pitää sitä. No, tyhjällä alkaa varmistus. Asakkaan tuolla. Ok, eka rata oli siinä. Ja vähän oli haasteita tuo noissa ekoissa pepperipappereissa, eli niissä pelti- tai teräslevyissä. Ja vähän alas meni osumat alkuun. Se toinen pepperisarja meni ihan mukavasti sitten ja itse tauluihinkin osui aika hyvin paljon. Se eka sarja tauluista oli pelkkää AA, eli niihin paperitauluihin ammutaan aina 2 kertaa per taulu ja siinä on eri alueita A, B, C ja D, niin kaikki oli A-alueella siinä. Siinä toisessa oli vähän enemmän hajontaa, mutta ihan kohtuu hyvin kuitenkin siihen, että jo pitkään aikaan tullut ammuttua tuolla, varsinkaan tuollaisiin pienempiin maaleihin, tuollaisiin poppereihin, niin ei ole tullut ammuttua, eikä itse asettakaan kohistettu ihan hetkeen. Toki tuossa arsenaalissa on semmoinen tähtä, että sitä säädetään taltalla ja vasaralla, tai turnalla ja vasaralla. Mutta semmoinen pääavaus tässä, ja seuraavana on pistoolirata tuossa, sitten otetaan hetken aikaa, että päästään ampumaan sitä. Katsotaan, miten se pistoolin kanssa sujuu. Musta ampuu sitten eri puolilta tuo. No niin, lipas kiinnitä, pistooli lipas kiinnitä, lataa, koteloi. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Vittu. Thank you.
nyt on lopettanut. Lopettanut? Joo, sitten lipa irti. Patruuna pois. Pelkästään vaan lipat kiinni. Klik. Ja koteloon. Noin. Sitten aloitusasentoon. Ja muista, että tavoite, että se puukko jää kiinni siihen. Ootko mielestäsi tarpeeksi lähellä sitä taulua? Oo. Selvä. Onko ampuja valmis? Ampuja valmis. Onko kirjuri valmis? Noniin. Ampuja valmis! Huomio! Ootko lopettanut? Ei. Joo, lopettanut. Ootko nyt lopettanut? Joo. No niin, lipas irti. Patruuna pois. Okei, pari pistolirastia nyt oli tuossa ja tuo pistoliammunta on semmonen, että se ei ole kyllä ihan oma juttu. Pitäisi enemmän käydä ampua. Tosi rauhassa tietenkin mä ammuin noin radat ja siitä huolimatta niin tuli jonkin verran paikkoja, varsinkin niihin pelteihin piti tehdä, että ne osui ihan kohtuudella kyllä noin pahvitaulut, mutta tosiaan aikaa kului aika paljon, eli tuossa ammutaan niinku niistä osumista ja sitten ajasta ja itse aika tuntuu olevan aika niinku isossa roolissakin tuossa niinku pisteitä ajatellen. Mutta itse mä, kun tulen sen verran harvoin ammuttua tuolleen tommosia toiminnallisia ammuntoja, niin sitten yritän, että sais niinku enemmän niitä osumia kuin sitten sitä aikaa miettiä, että sitä pystyy sitten kyllä, tai niinku helpompi reenata sitä nopeutta kuin tarkkuutta. Mutta seuraavaksi on pari kiväärirastia vielä jäljellä. Jatketaan touhuja. Perkele. Oletko lopettanut? Lopettanut. Riipas irti. Sitten patrulla pois. Siinä voit ottaa nyt sitten sano kun otat varmistimen irti ja sano kun olet valmis. Valmis. Ampuja valmis. Huomio! Lopettanut. Irti liippuvat taakse.
pesä, hyvä. Ja otti se laukaus tolla, ase kantoon. Ratavapaa! No niin, tehdään pieni aikahyppy tänne kotisohvalle. Asehuoltohommiin ilta alkaa olla jo kohtuu pitkä. Siinä jatkui siis ammuntojen jälkeen vielä noita toimihenkilötehtäviä. Mutta siinä oli SRA-touhuja. 5 rataa, 3 kiväärillä ja 2 pistoolilla. Ja eihän tuo kauhean vauhikasta tuo meno ole. Ja aika paljon joutuu paikkomaankin. Mutta nyt avotähtäimellä siihen, ja kuinka kauan tuostakin kun on viimeksi kohistanut, niin ihan kohtuudella osuu. Että tuplalaukauksiahan siinä ei käytännössä tule yhtään kappaletta, eli yksittäisiä laukauksia vaan, mutta ei se mitään, reikiä tuli taulu ja kaatu poppereita. Ja upas oli käy pitkästä aikaa siellä ampumassa kyllä. Ja huomenna on sitten puunkaato keikka tuossa, hyvin tuossa naapurissa. Pitäisi haapoja kaadella, niin katsotaan siitä sitten videota erikseen. Jees, me jatketaan. Ipan kanssa Paavon näköjään luovutti tää operaatio, niin huoltohommaa ja sitten sinne puunkaatoon seuraavan kerran. Morjesta.